Rinnetähti B on Tahkon aivan ytimessä sijaitseva 3-kerroksinen paritalohuoneisto, joka majoittaa kaikkinensa 10 henkeä. Tosiaan 3 tasossa ollaan ja täällä alakerrassa sisäänkäyntikerroksessa pesuhuone ja sauna ja yksi hyvin tilava makuuhuone tässä näin. Ja täältä alhaalta löytyy myöskin pyykinpesukone ja kuivausrumpu ja lisäksi täällä on tällainen erillinen varastotila, mistä löytyy kuivauskaappia ja tänne voi vähän harrastusvälineitäkin sitten tuoda säilytykseen. Sitten jos katsotaan keskikerrosta, niin täältä löytyy oleskelutilat, keittiö, hyvän kokoinen ruokapöytä. Sitten täältä löytyy takka tietysti ja sohva, televisio ja niin edelleen. Täältä löytyy parivuoteellinen makuuhuone tästä keskikerroksesta ja täältähän pääsee vielä sitten erikseen tonne ulos takapihalle, jos haluaa siitä lähteä sitten vilvoittelemaan. Ja keskikerroksesta löytyy myöskin toinen makuuhuone, missä on parivuoteet. Ja täältä löytyy toinen WC. Tuolla alakerrassahan olikin siellä kylpyhuoneessa myöskin WC. Parvi on hyvin tilava. Vuoteet 4 hengelle ja täällä pystyy myöskin sitten oleskelemaan ja vaikka vähän televisiota katsella, jos näin haluaa. Tervetuloa!